No niin, se olisi keskiviikko iltapäivää ja... Joo, niin tämmönen paketti mulla oli tullu. Mä sen avasin valmiiksi. Täällä on lappu. Sitä mä en näytä vielä, jos... Joo, katsotaas, mitäs täällä on. Aha! Joku on... Joo, kiitos tämmöisestä. Oho, nyt pääsee oikein kunnolla pomputtelee foodbagiin. Yes, kiitos. Tää tulee tarpeeseen. Tätä täytyy sitten tässä jossain vaiheessa testata sitten. Mitään muuta siellä ei sitten ollutkaan. Joo, mitään muuta siellä ei ollutkaan. Kiitoksia siitä. Sitten mä kävin tuossa alhaalla. Ja kattokaa, mikä sieltä lähti matkaan tuolta alhaalta. Oi, oi. Pääsee herkutteleen taas. Ei tässä ole kerinyt kesällä oikein herkuttelee. Niin nyt voi herkutella taas. Otetaan tästä pieni... Tää on vaikka... Tää on leikattu kyllä valmiiksi, mutta... Leikataan tästä pieni... Maistiaispala. Tää on aika... Tää on just lämmintä. Ihan muutama... Hetki sitten hain sen tuota alhaalta. Niin, tosta sitten maistetaan sitten. On. On meinaa loistavaa. Noi katkaravut on loistavia. Tämä näyttää niin herkulliselta, että on. Tää oli tämmönen pizza kun... Eli... Tämmönen kun... Tosta kun quattro, siihen tulee kinkku, herkkusieni, paprika, katkarapu. Quattron ja perhepizza maksoi 14,5 €. Joo, eli... Tästä tää lähtee tää keskiviikkoilta ihan näppärästi tässä ja joo. Eli mä rupeen herkuttelemaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä taas tähän.